Me olemme täällä lempeän kasvatuksen viikolla ja toista päivää, eli tiistaita, eletään. Tämä on Kiva Podi ja tänään keskustellaan varhaisesta vuorovaikutuksesta. Miten varhainen vuorovaikutus rakentuu ja miten vauvan kanssa vuorovaikutetaan. Mä oon Petra ja hostaan tätä podia nyt tässä ja mulla on isot lapset jo, eli vauva-ajoista on pitkä aika, mutta tosi mielenkiinnolla kuitenkin tässä muistelemassa ja oppimassa uutta sitten mun vieraiden kanssa. Mulla on Tuuli, Annika ja Lotta täällä. Esittelettekö te itsenne? No, esitellään. Mä voin vaikka aloittaa. Eli täällä on Tuuli, Annika äänessä. Terve kaikille. Mä olen itse kätilö, imetysohjaaja ja imetyksen tuki ry, pitkäaikainen vapaaehtoinen. Ja mulla itsellä on 4 lasta kouluikäisestä sellaiseen kohta parivuotiaaseen taaperoon. Ja moikka minunkin puolestani. Mä oon Lotta, taustakoulutukselta terveydenhoitaja, imetysohjaaja, 3 lapsen äiti, löytyy kouluikäinen ja pian eskarilainen ja sitten taapero. Ja myöskin tällä hetkellä opiskelen terveystieteitä yliopistossa ja pyöritän omaa yritystä näiden vauva-asioiden ympärillä. Aloitan vielä pikkusen tämmöisellä mainostamisella, mutta Lotta, sun yritys on kiintymysvanhemmuusperheet ry:n yhteistyökumppani, niin haluatko vielä pikkusen enemmän kertoa siitä, mitä sä teet vauvojen kanssa? Erittäin mielelläni. Eli mä vaikutan täällä Kuopiossa, mutta osa palveluista tapahtuu myös etänä. Mä tarjoan baby balance vauvahierontaa, imetysohjausta, terveydenhoitajan tämmöisiä hyvinvointitukikeskusteluita sekä uniohjausta ja tarkemmin ottaen tämmöistä vuorovaikutuskeskeistä uniohjausta, jossa keskitytään siihen lapsen kokonaisvaltaiseen kehitykseen ja koko perheen hyvinvointiin, eikä käytetä minkäänlaisia vuorovaikutusta rajaavia keinoja. Jep, näillä me lähdetään. Ja tosi kiva, kun olette tulleet tänne asiantuntemustanne jakamaan. No sitten lähdetään ihan suoraan asiaan. Ja mulla on semmoinen tämmöinen ajatus tästä, että miten me saataisiin tänne loppuun jotenkin sitten, kun me lopetellaan tämä jutteleminen, niin jos me oltaisiin saatu koottua jotain vinkkejä siihen vuorovaikutukseen, eli tässä teemaviikon päivillä tulee aina jotain vinkkejä yhdistykseltä kunkin päivän kohdalta, ja sitten mä oon tässä podcastissa myös vierailta pyytänyt sinne vinkkejä, niin sanon tämän jo tähän nyt alkuun, että yritän sitten jotain vinkkejä teiltä napsailla ja katsotaan, että saadaanko me jotain hyviä juttuja sitten vielä täältä lopuksi jakoon. Mutta muuten ihan annetaan keskustelun soljua ja aloitetaan varhaisen vuorovaikutuksen. Täällä on tämmöinen hieno kysymys, kun miten varhainen vuorovaikutus rakentuu? Miten se... Joo, rupea vaan sanomaan. Niin, tosiaan varhainen vuorovaikutus kaiken kaikkiaan, niin sehän on hyvin pitkälti sitä yhdessäoloa, hoivaa ja ihan tavallista arkea. Eli ei oikeastaan mitään sen ihmeellisempiä asioita, joista se varhainen vuorovaikutus vauvan kanssa rakentuu ja muodostuu. Ja toki sitten jo silloin kohtuaikana, kun vauva on vielä siellä vatsan sisäpuolella, niin silloinkin voi jo vauvan kanssa hiukan olla vuorovaikutuksessa, vaikka se hyvin erilaista silloin vielä onkin, mutta sellaista tiettyä mielikuvaa voi alkaa vauvasta jo luoda ja vastata niihin hänen liikkeisiinsä. Ja hänhän kuulee sieltä raskauden puolivälistä alkaen jo vanhempiensa äänet ja tunnistaa ne sitten syntymän jälkeen, niin vauvalle voi jutella ja laulella jo silloin kohtuaikana ja sitten ja vauvan syntymän jälkeen jatkaa niitä samoja asioita. Tähän liittyen lisäkommenttina, että moni varmaan neuvolassakin törmännyt siihen, että näitä mielikuvia kannustetaan luomaan jo silloin raskausaikana, ja se voi joskus tuntua vähän hämmentävältäkin ajatukselta, että no entäs jos minä luon ihan vääränlaisia mielikuvia, tai entäs ne ei jotenkin muuten pidäkään sitten yhtään paikkaansa, niin
asiantuntijoiden mukaan se ei haittaa, vaikka sitten omat luodut mielikuvat olisikin sitten vähän erilaisia, mitä se käytäntö on, että oma mieli kyllä muovaa siitä kokonaisuudesta sellaisen eheän, että pääasia, että niitä jonkunlaisia mielikuvia siitä vauvasta pohtii ja yrittää luoda ja keskustella mahdollisen puolison kanssa tai muun lähipiirin kanssa niitä jo ääneen siinä odotusaikaan. Mä jäin miettimään tota niin kuin kohtuaikaista vuorovaikutusta jotenkin, että se tavallaan se semmoinen taas semmoinen ideaalitilanteen, ihannetilanteen juttuhan on se, että lapsen toinen vanhempi juttelee sinne vatsan läpi sinne kohtuun ja sitten muodostuu sitä ja tätä ja tuota ja sitten että kuinka tärkeää se on luoda jo ne niitä. Mä muistan myös, että mä oon aikaisemmin jo jäänyt joskus miettimään, että jääkö jotain suuresti pois, että kuinka iso se vaje tai menetys on, jos sitä ei olekaan tehnyt silloin syystä tai toisesta. On huomannut vasta synnyttäessään, että on raskaana tai sitten on ollut oma terveydentila esimerkiksi semmoinen, että ei ollut mitään mahdollisuuksia luoda niitä mielikuvia. Niin mitä niin kuin, tekeekö se tavallaan siitä alkuvaiheesta sen vauvan kanssa vaikeampaa? Vai mitä niin kuin haittaa siitä voisi olla, jos sen on skipannut jotenkin syystä tai toisesta kokonaan? Aika syvää luotaan vaan päätyy lähit nyt. En tiedä, ollaanko Tuuli Annikan kanssa tarpeeksi asiantuntijoita tähän vastaamaan, mutta ainakin minkälaisia ajatuksia itselle ensimmäisenä tulee mieleen, niin mikähän ei varmasti ole pilalla peruuttamattomasti, jos niitä mielikuvia ei ole syystä tai toisesta muodostanut. Ja riippuu varmasti tosi paljon odottajan, synnyttäjän omasta temperamentista, omista taustoista, että kuinka luontevaa se vauvan kanssa kommunikointi synnytyksen jälkeen on. Että voi olla, että se lähtee käyntiin tosi, tosi vaivatta, tai sitten voi olla, että vaikka olisi kuinka paljon mielikuvia luonut, niin silti se vaatii eri tavalla työstöä. Että hyvin, hyvin yksilöllisesti tilanteeseen kannattaa mun mielestä suhtautua. Ja sitten jos niin kuin itse tunnistaa jotakin tällaisia asioita, että en ole ehkä kyennyt luomaan mielikuvia tai että pitäisikö jotenkin enemmän, niin siitä kannattaa rohkeasti kyllä mun mielestä ääneen puhua vaikka just neuvolla käynneillä. Joo, mä sanoisin samaa kuin Lotta, eli vuorovaikutuksessa ylipäätään tässä varhaisessa vuorovaikutuksessa, niin sen merkityshän nykyisin tiedetään todella hyvin, että kuinka tärkeää se vuorovaikutus on, mutta toisaalta myös tiedetään, että asiat on aina korjattavissa, eli se, että vaikka olisi esimerkiksi raskausaika mennyt ihan huomaamatta ja yllättäen sitten huomaa olevansa raskaana vasta synnyttäessään, niin sitten tavallaan tämä voidaan synnytyksen jälkeen ottaa kiinni se mahdollinen, mitä ehkä olisi menetetty siitä, mitä joku toinen olisi ehtinyt raskausaikana suunnitella. Ja niin kuin Lotta tuossa sanoikin, niin kuitenkin sitten kun vauva syntyy, niin vaikka vauvan kanssa olisi jo mielikuvaa luonut ollut vuorovaikutuksessa kohtuaikana, niin syntymän jälkeen hän on kuitenkin uusi ihminen siellä perheessä. Ja se ihmissuhde siihen vauvaan on ihan uusi ihmissuhde, jota lähdetään rakentamaan pikkuhiljaa sen yhdessäolon ja juuri sen vuorovaikutuksen tekemisen kautta. Eli ei tarvitse etukäteen jo osata olla vauvan kanssa tai tietää, miten tässä nyt tämän ihmisen kanssa ollaan yhdessä, vaan nimenomaan sitten, kun vauva syntyy, niin jokainen perheen vanhempi voi lähteä vauvaan luomaan sitä omaa suhdetta ja se perhe niitä yhteisiä dyadi-triadi-suhteita riippuen siitä, kuinka monta aikuista esimerkiksi perheeseen kuuluu, että onko yksi, kaksi tai enemmän vanhempia mukana vauvan elämässä, niin siellä sitten näitä ihmissuhteita aletaan pikkuhiljaa luoda ja kehittää päivä kerrallaan. No se oli ihanasti jotenkin sanottu, että se mitään ei ole menetetty. Ja niinhän se varmaan on monessakin lapsen kasvuun ja vauva-aikaan ja muuhun liittyvässä vaiheessa, että pystyy niin kuin paikkailemaan ja kaikkea ei voi millään tietää ja kaikkeen ei voi valmistautua. Mutta mitä sitten, kun me ollaan puhuttu kokeillaan vaan niin kuin vuorovaikutuksesta ja sitten tietysti tulee mieleen se, että mulla kävi jossain tuossa mielessä jostain ehkä esikoisen
vauva-ajasta semmoiset tunnistatko eri itkut tai joku tämmöinen, että olisinko mä lukenut sitten jotain kirjaa, missä neuvotaan, että minkälaisia on eri itkut tai jotain sellaista. Mutta nyt se itku tietenkin tulee mieleen siinä, mutta miten se vauva niin kuin vuorovaikuttaa? Mitä keinoja on silloin, kun ei vielä puhuta eikä oikein liikutakaan, jos ajatellaan ihan niin kuin tosi varhaista vuorovaikutusta sitten, kun se vauva on siellä kohdun ulkopuolella? Kyllähän se itku on aika semmoinen keskeinen vauvan viestintäkeino, mutta toki sen ohessa sitten kaikenlaiset vauvan ilmeet ja eleet. Mutta sitten just mietin itsekin, kun mainitsit tuota itkujen sävyjuttu, että muistan itsekin, siitä puhuttiin joskus aiemmin tosi paljon. Se on mun mielestä toisaalta niin kuin hyvä asia, mutta sitten mun mielestä siinä on myös semmoinen riski, että jos ruvetaan liikaa miettimään niitä itkun sävyjä, niin siinä voi sitten jäädä ehkä tunnistamatta se itse perusasia, eli se, että vauva tarvitsee lohdutusta. Että jotenkin, jos siinä aletaan liikaa pähkäillä sitä, että no mistä tämä nyt johtuu, niin voi olla, että lähdetään vähän niin kuin liian kauaksi siitä itse asiasta. Että se itkukin on niin sellainen, että joku lapsi itkee enemmän, joku itkee vähemmän. Kaikki vauvat varmasti jonkin verran itkee, mutta sitten ehkä ei ole mitenkään tarkoituksenmukaista lähteä tavoittelemaan esimerkiksi vauvaa, joka ei itkisi ikinä tai vastaavaa, että se voi asettaa ehkä vähän turhan korkeita paineita ja myöskin olla sitten ehkä, että se itse asia saa liian vähän huomioon, jos se tavoite on vaan siinä, että tämä vauva ei saa koskaan itkeä. Kun vauvalla voi olla välillä vaikka minkälaisia vaivoja, tämähän voi olla temperamentiltaan sellainen, joka reagoi herkemmin eri asioihin kuin joku toinen vauva, vaikka hoiva olisi ihan samanlaista. Kyllä vaan, juuri näin, että se vauvan temperamentti vaikuttaa tosi paljon siihen, kuinka itkuinen vauva on, ihan riippumatta siitä, kuinka häntä hoitaa. Että ihan jo niin kuin omalta kohdalta 4 lapsen äitinä sen tiedän, että 4 kaikkia on aika lailla samoin periaattein hoidettu vauvana, mutta yksi heistä on ollut selkeästi itkuisempi kuin muut, koska hän on temperamentiltaan tällainen herkemmin ärtyvä tapaus, joka on itkenyt enemmän, eli siinä niin kun hän onneksi oli perheen 3. lapsi, että tiesin jo siinä vaiheessa, että ehkä tässä myös niin kun kyse on nyt jostakin muusta kuin siitä, kuinka vauvaa hoidetaan, eli se, että jotkut vauvat on itkuisempia kuin toiset, jotkut toisaalta on tyytyväisempiä, rauhallisempia, ihan perusluonteeltaan jo olemassaan. Et se hoiva ei ole mitenkään ainut asia, mikä siihen vauvan itkuisuuteen vaikuttaa. Mutta että just tästä, jos niin kun mietitään vielä, että mitä niitä keinoja vauvalla siihen vuorovaikutukseen on, niin tosiaan tämä itku, itkeminen, ääntely muutenkin on sellainen ehkä sit yleisin tunnistettavin tapa, millä vauva on vuorovaikutuksessa, mutta siellä on sitten tosi paljon muutakin jo ihan sillä pienellä vastasyntyneellä, että jos ajatellaan, että vauvan näitä aisteja, minkälaiset ne on, niin vauvahan ei näe vielä kovin hyvin, että ihan pieni vastasyntynyt näkee oikeastaan sieltä sylistä suunnilleen vauvan, näkee vanhemman kasvot. Eli se sylissä olo, sylihoiva on sitä parasta vuorovaikutusta vauvan kanssa, kun hänellä se näköyhteys esimerkiksi on vain niin lyhyen matkan päähän, mutta hän on hyvin sellainen kokonaisvaltainen aistija, eli hän saattaa tosiaan tämän niin kuin ihokontaktin, kosketuksen kautta paljonkin sitten itse kokea sitä vuorovaikutusta. Hän ehkä nauttii siitä iholla olosta ja siellä liikehtii ja siten viestittää niitä omia tarpeitaan ja myös esimerkiksi kun sanotaan, että vauvat paljon syövät ja nukkuvat, niin tämä syöminen, nälkäviestit on yksi sellainen, jolla vauva kovasti pyrkii vuorovaikutukseen. Eli itku esimerkiksi on näistä vauvan nälkäviisteistä ihan sellainen viimesijainen merkki, mutta tosi paljon kaikennäköistä pientä viestintää tulee jo ennen sitä. Tulee päänkääntelyä, kielen nuolemista. Hän saattaa käsillä nostella niitä omien poskien lähellä, käsien heiluttelua, hamuilemista. Sitten vasta tulee kaikki tällaiset pienet ääntelyt ja ihan sitten vihoviimeisenä kovemmat itkut, joilla vauva pyytää ruokaa itselleen. Eli siellä, kun sitä vauvaa seuraa ja tarkkailee, niin tosi paljon löytyy tällaisia pieniä merkkejä, joita vauva sitten viestittää. Samoin myös just sitä syliin hakeutumista, niin hän saattaa jo niin kuin käännellä siellä muutenkin itseä liikutella. Ei tosiaan lähde paikaltaan vielä pyörimään pieni vastasyntynyt, mutta siellä paikallaan voi olla sellaista pientä liikettä ja tunnustelua, että missä se oikein ollaan ja pääsisiköhän syliin ennen kuin sitten se kova itku pärähtää ääneen. Ja näihinkin liittyen voisi nostaa taas sen vauvan temperamentin, joka joitakin piirteitään varmasti jo ihan sieltä vastasyntyneestä voi näyttää. Eli
just ne varhaiset nälkämerkit, niin jokuhan niitä viestii hyvinkin silleen rauhalliseen tahtiin ja pitkänkin aikaa, kun taas jollakin tuntuu, että ne edistyy hyvin äkkiä. Et varsinkin, jos vanhempi ei syystä tai toisesta ole pystynyt siinä hetkessä olemaan täysin läsnä vauvan kanssa, niin sitten voi tuntua, että se on vain sormia napsauttamalla vauvalla, jos se kovaa hätää ja itku. Se vauvan reagointi voi tosiaan olla hyvin, hyvin erilaista riippuen siitä temperamentista ja toki muistakin asioista. Kyllä, ja sen oman vauvan rytmiä oppii sitten seuraamaan ja tunnistamaan, kun hänen kanssaan elää arjessa. Että sieltä ne vanhemmat, joiden vauvalla on sellainen nopeampi tahti, niin he oppii reagoimaan myös nopeammin niihin vauvan viesteihin. Ja tosiaan tässä jossain kohtaa sanoinkin, että pienet vastasyntyneet usein aika paljon nukkuu vuorokaudesta. Se ei välttämättä aina sieltä tunnu, mutta että he tilastollisesti nukkuu vuorokaudesta ison osan. Mutta siellä jo ihan syntymän jälkeenkin, niin monilla vauvalla on sellaisia hetkiä, ne on aika lyhyitä, ne saattaa olla ihan 5 minuutin hetkiä alkuun, jolloin he on virkeämpiä, he katselee ympärilleen, he on hirveän tarkkaavaisia sille, mitä tässä tapahtuu ja ketä täällä nyt hänen perheessä oikein onkaan, niin ne on myös sellaisia pieniä hetkiä, jolloin vauvan kanssa voi jo jutella ja seurustella ihan jo kauan ennen kuin hän itse niin kuin jatkuvasti aktiivisemmin hakeutuu siihen vuorovaikutukseen ja kontaktiin, että näitä hetkiä myös löytyy jo oikeastaan sieltä syntymästä alkaen. Tosi kivaa. Mulle tulee niin kuin pakostikin mieleen sellainen video, mitä me katseltiin tuossa viime talvena yhdistyksen voimia. Siellä oli sellainen video, mitä ei ollut tehty siihen tarkoitukseen, että nähdään vauvan nälkäviestejä, mutta sitten miten sieltä niin kuin pongas ihmiset, jotka on vauvojen kanssa ollut tekemisissä jotenkin paljon, niin niitä semmoisia niin kuin universaaleja. Et sehän antaa merkkejä tuossa. Ja sitten mulle tulee mieleen toi meidän emerituspuheen kunniapuheenjohtaja Katri, joka on vauvojen vessaviestinnän vankka kannattaja, ja hän on sitten myöskin velho lukemaan niitä vauvan vessamerkkejä ihan niin kuin tuntemattomistakin vauvoista ja mielellään vessattaa vauvoja. Et sekin on ollut semmoinen niin kuin musta tosi hurjaa mielenkiintoista seurata vierestä, että niin kuin pystyy vieraasta pienestä vauvasta näkemään, että nyt silloin hätä. Että ne on sitten tietysti sellaisten ihmisten kanssa, jotka, joilla on joko useampi lapsi tai sitten muuten vaan niin kuin puljoa paljon. Tai ehkä voisi sitä kuvitella, että myös toiset vanhemmat niin kuin tietynlaisella temperamentilla ovat herkempiä sitten muiden tämmöiselle niin kuin nonverbaalille viestinnällekin. Vai voisiko kuvitella? No kyllä, ihan ehdottomasti. Että se on varmasti tosi suuressa roolissa. Ja varmaan jos ajatellaan ihmisiä niin kuin jonnekin vuosituhansien taakse, niin uskoisin, että kun on eletty ihmisenäkin isoissa laumoissa, niin siellä on varmasti niin kuin jokaisella ollut se oma roolinsa, että siellä on sitten ollut ne tietyt ehkä herkkävaistoisemmat sitten, jotka on mahdollisesti ehkä vastanneet niiden vauvojen hoivasta tietyllä tavalla tai muuten tilanteiden tarkkailuista. Et senkin takia välillä tuntuu jotenkin surulliselle, että tuntuu, että nykyaikaan on ehkä menty aika kauaksikin niistä omista vaistoista ja siitä, että mitä ne meidän vaistot oikeasti meille kertoo. Ja ehkä välillä, kun tämä kaiken maailman informaatiota saa joka suunnasta välillä ihan liikaakin ja hyvin erityyppistä, niin voi tulla sellainen olo, että ei uskalla luottaa, mitä ne omat vaistot kertoo ja mitä se minun oma lapsi nyt minulle kertoo, koska luin jostakin ohjeesta, että ei se näin kuuluisi olla tai vastaavaa. Että kyllä se vanhemmuus etenkin varmasti esikoisen kanssa tai jos sitten vaikka myöhemmin perheeseen syntyy hyvin eri temperamenttinen lapsi, niin on kyllä aivan valtava tutkimusmatka omaan minuuteen, jotenkin siihen oman sydämen kuunteluun ja omien vaistojen kuunteluun. Kyllä, ja nykyisin tosiaan, niin kuin Lotta sanoikin, että ei eletä sellaisessa tiiviissä yhteisössä, jossa ehkä nähtäisiin niin paljon sitä, kuinka muut vanhemmat on vuorovaikutuksessa niin omien vauvojensa kanssa, että se oma esikoinen saattaa olla ensimmäinen vauva, jonka kanssa ylipäätään on kontaktissa ikinä, niin onhan se ihan erilainen tilanne lähteä siinä kohtaa tulkitsemaan vauvaa, elämää vauvan kanssa, kun silloin, jos olet ollut jostakin syystä paljon vauvojen kanssa jo aiemmin tekemisissä. Siinä niin kuin nykyvanhemmilla iso haaste siinä, kun yhteiskunta on niin tällainen yksilökeskeisyyteen menevä ja perheet on erillään ja pieniä, niin siinä ei tule sitä sellaista mallia muilta. Juuri näin, ja varmasti on aika yleistäkin, että etenkin silloin ensi viikkoina, etenkin sen ensimmäisen lapsen kanssa, niin se vuorovaikuttaminen voi tuntua tosi
vaikeiltakin ja jotenkin semmoisilta, että mitä tässä niin kuin pitää tehdä ja mitä mun pitää sanoa tai miten mun pitää käyttäytyä. Mutta kyllä se yleensä kun jotenkin saa sitä omaa läsnäoloaan siihen hetkeen, niin semmoista rauhaa, niin se itsessään jo auttaa. Ja viimeistään totta kai, kun vauva alkaa hyvin piankin osoittaa niitä pieniäkin vastavuoroisuuden merkkejä siinä vuorovaikutuksessaan, niin se on tietenkin vanhemmalle hyvin palkitsevaa ja ehkä sitten auttaa myös niitä vanhemman omia vuorovaikutuselementtejä sieltä sitten nousemaan. Kyllä vaan, ja sen haluan vielä lisätä, että se ei tosiaan haittaa mitään, vaikka se alku tuntuu hankalalta vauvan kanssa, tuntuu väkinäiseltä, että no nytkö minä nyt juttelen tälle vauvalle tässä, joka ei sano mitään takaisin eikä edes hymyile vielä, vaan tosiaan sitten pikkuhiljaa, kun sitä lähtee tekemään, niin kohta huomaa, että ei se oikeastaan tunnukaan enää hassulta ja väkinäiseltä, vaan nyt se alkaakin sujua ja nyt jo oikeastaan tässä tunnistankin näitä merkkejä, että sellaisen yrityksen ja erehdyksen kautta rohkeasti sen oman vauvan kanssa ikään kuin tutustumaan ja harjoittelemaan sitä vuorovaikutusta. Kyllä, joo, joo. Että tässä on varmasti vanhemman omallakin just taustoilla ja temperamentilla vaikutusta, jollekin se semmoinen juttelu ja höpöttely on hyvin luontevaa ja sitä on tottunut tekemään itsekseen ja kaikkien kanssa. Ja joku taas on semmoinen, joka pähkäilee asioita hiljaa mielessä, että voi olla siinäkin mielessä niin kuin semmoinen ulospäin suuntautuva vuorovaikutus vähän erityyppistä, mutta se ei tarkoita, että se olisi yhtään se huonompaa tai parempaa, että jokaisella on se oma tapa toteuttaa sitä varhaista vuorovaikutusta niin kuin vanhemmuutta yleisestikin. Kyllä vaan. Joo, ja sitten mulle tuli siis semmoinen vielä mieleen tuossa, että mitä tälleen nyt, kun omat lapset on isoja, niin varsinkin sieltä esikoisen ajalta, niin olisi niin kuin ehkä kaivannut ymmärrystä siitä, niin kuin, että minkä kaikki sanoo. Kaikki sanoo, että nauti siitä hetkestä, kun se on niin lyhyt. Ja sitten sitä ei kuitenkaan ota sinne itteensä niin, koska on niin kauhea kiire ja halu, että se niin kuin kasvaisi nopeasti ja oppisi puhumaan ja tekisi kaikkea. Että sitä niin kuin ei malta pysähtyä siihen äärelle. Et ehkä enemmän olisi, en mä tiedä, toivonut siitä, että oikeasti, että ole läsnä ja jää ihmettelemään. Kaikkein parasta viihdettä on, kun sä ihmettelet sitä vauvaa, koska se on se keino sit myöskin päästä oppimaan. Ja olipa minkä ikäisestä lapsesta kyse tahansa, niin mitä paremmin sä ymmärrät lasta, niin sen paremmin se vuorovaikutus sujuu. Että jotenkin, että nauttisi niistä hetkistä, jotka on oikeasti ohikiitäviä ja voisi ihmetellä, että miten se tulee lipoa kieltää, mitä se nyt on sanomassa ja nyt se kääntelee tuota kehoansa, onkohan sillä nyt joku juttu tuossa. Ja tosiaan niin kuin jotenkin tuli ainakaan ihanasta sanoa, että yritystä ja erehdystä, että mikään ei mene vikaan. Eihän se haittaa, jos, ja varmasti mä veikkaan, että moni vanhempi on siis tehnyt sen, että mikä sillä nyt on, ja sitten kokeilee sen kaikkea, kokeilee vähän nostaa tissille sitä, sitten kokeilee vähän vaihtaa vaippaa, no ei tässä nyt ollut tämäkään, että mikä sillä on, eikä varmasti ne vauvat siitä niin kuin sen kummemmin vahingoitu, vaikka vähän hutiin mennäänkin. No ei varmasti, että se on tärkeintä, että se vuorovaikutus on sellaista riittävän johdonmukaista ja riittävän ennustettavaa, säännöllistä. Ja tähänkin ehkä liittyen just tulee mieleen sekin, että tietysti kun me eletään nykyään tällaisessa hyvin hektisessä ja suorituskeskeisessä yhteiskunnassa, että tämä olisi ehkä osa-alue, mihinkä olisi just hyvä mahdollisuuksien mukaan sillä odotusaikaan satsata. Eli siihen semmoiseen omaan intensiiviseen läsnäoloon ja ehkä sellaisiin tietoisuustaitoihin, rauhoittumiseen. Mä luulen, että se voisi olla semmoinen väylä, mikä voisi auttaa sitten ehkä siihen pysähtymiseen myös sen syntyneen vauvan kanssa. Jos vedetään kauhealla putkella läpi odotusaika, niin kuin olosuhteet monesti meitä vähän pakottaa, niin sitten voi tuntua tosi hankalalle se yhtäkkinen pysähtyminen. Niin sitä voisi ehkä sille ennakoida, niin se voisi olla itsellekin semmoista ehkä hellempää. Kyllä vaan. Se, että kun nykyyhteiskunnassa työelämä on usein tosi kiireistä, hektistä, monilla arki on vauhdikasta, lapsia saadaan yhä iäkkäämpänä koko ajan, eli siellä on pitkään eletty sellaista itsenäistä aktiivista elämää. Ja sitten kun vauva syntyy, niin se muuttaa tosi paljon sitä arjen rytmitystä. Niin tosiaan just niin kuin Lotta sanoi, että se voi tuntua hankalalta ja siinä voi tulla itselle sellainen jopa niin kuin syyllinen olo siitä, että enhän minä tee nyt tässä mitään. Enhän minä saa mitään aikaiseksi, minä vaan istun ja olen. Mutta että siihen päinvastoin tuoda sitä ajatusta, että
että sä olet istunut nyt 6 tuntia vauva sylissä sohvalla, eli sä olet 6 tuntia aktiivisesti hoitanut sitä vauvaa. Eli se, että se riittää, kun istut vauva ihokontaktissa vielä sohvan nurkassa koko päivän. Ja ei tarvitse mitään sen kummempaa suorittaa, koska se itsessään on jo hurja suoritus, kun huolehditaan siitä sen pienen kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Eli sellaista armollisuutta ja ajatusta siihen, että se ehkä niin kuin ulospäin paikallaan istuvalta näyttävä työ on ihan yhtä lailla arvokasta työtä kuin se hektinen, liikkuva, menevä, tekevä työ. Mm, ihania pointteja. Kyllä, juuri näin. Ja jos mistä päästään niin kuin seuraamaan tuonne meidän aiheeseen aivan kivasti, että se 6 tuntia paikallaan istuminen voikin muuttua merkittäväksi, jos me puhutaan vauvan kehityksestä ja varsinkin kun me puhutaan vaikka tästä kiintymyssuhteesta, eli siitä, miten se kiintymyssuhde liittyy vuorovaikutukseen ja tähän vauvaajan vuorovaikutukseen ja millä keinoin voisin niin kuin tukea sitä nimenomaan sitä turvallisen kiintymyssuhteen niin kuin luomista siitä heti ensimetreiltä alkaen. Nouseeko ajatuksia? Niin, nykytiedon mukaan ajatellaan, että se varhainen vuorovaikutus on pohja nimenomaan sille kiintymyssuhteelle. Ja just, että kun se varhainen vuorovaikutus toteutuu sille riittävällä tasolla, niin lapselle muodostuu siitä se perusturvallisuuden kokemus, joka sitten vaikuttaa myöhemmin hänen itsetuntoonsa ja kaikkiin ihmissuhteisiin ja muun muassa empatiakykyyn. Että tosi tärkeitä ja isoja asioita, mutta just sitten taas se, että mitä se konkreettisesti tarkoittaa, niin ei sitten ole kuitenkaan kauhean monimutkaisista asioista kyse, vaan miten Tuuli tuossa alussa toikin esille, että hyvin semmoista tavallista elämistä olemista, turvallisena ihmisenä olemista sille avuttomalle pienelle. Ja sitten varsinkin, kun vauva pikkuisesta kasvaa, niin koko ajan semmoista esimerkin näyttämistä ja tarpeisiin vastaamista totta kai alusta asti ja rauhassa tutustumista. Ja ehkä se semmoinen ymmärtäväinen suhtautuminen minusta, mitä itsekin kiintymysvanhemmuuden kautta on kovasti oppinut myös niin kuin isompien lasten kanssa, niin se on ehkä semmoinen, mikä on mun mielestä tosi tärkeä ihan sen vastasyntyneekin kanssa, etenkin jos vauvalla on siellä jotakin haasteita, että hän on vaikka kovasti itkunen, että saataisiin säilytettyä siellä sitä semmoista ymmärrystä vauvalle. Kyllä vaan, ja vauvahan muodostaa kiintymyssuhteen kaikkiin niihin perheen vanhempiin, aina oman suhteensa jokaiseen heistä, eli se on just sieltä kannalta hirmu hyvä ja tärkeä, että jos siellä perheessä on enemmän kuin yksi aikuinen, niin kaikki aikuiset lähtee jo ihan sen pienen vauvan kanssa luomaan sitä suhdetta, ja se ei haittaa mitään, että se vauvan kanssa yhdessä oleminen on alkuun ehkä erilaista niillä eri vanhemmilla, että siinä voi olla hyvin erilaisia rooleja, että usein tämä synnyttänyt vanhempi on se, joka jos imettää, niin hän saattaa olla hyvin tiiviissä symbioosissa vauvan kanssa, mutta sitten perheen toinen vanhempi tai muut vanhemmat voi ottaa vastuuta esimerkiksi vauvan pesuista, vaipanvaihdoista, ja sitten kun tämä esimerkiksi täysimetysaika yllättävän nopeastikin hujahtaa ohitse, niin koko ajan yhä enemmän siellä tulee arkeen niitä asioita, joita muutakin voi tehdä kuin imettää vauvaa. Tai sitten jos vauva on pulloruokittu, niin sitten tietysti myös tämä ruokailu jo aikaisemmin on mahdollista jakaa vanhempien kesken. Mutta että vaikka vauva olisi pelkästään suoraan rinnasta ruokailuilla, niin silloinkin sitä vuorovaikutusta voi lähteä vauvan kanssa harjoittamaan ihan jo pienenä vastasyntyneen kanssa ja sitä kautta luomaan ja kiintymyssuhdetta vauvaa. Meillä on ollut siis meidän lasten isän tehtävä molempien lasten kanssa on ollut se vessottaminen. Ja sehän on ollut aika hauskaa, että se, mä en ole tehnyt niin kuin mitään www-juttuja, vaan se on niin kuin hänen. Ja sitten kun se on ollut ihan sieltä synnäriltä lähtien, niin sehän on ollut semmoinen tosi selkeä. Ja semmoinen myöskin, että sitten kun mä en ollut tehnyt sitä, niin ne mun tuomat pispisviestit, niin ne ei mennyt sitten vauvalle edes perillekään. Että se tavallaan oli niin, niin selkeä heidän välinen juttu, että se niin kuin toimi sinne ja tosi pitkälle vielä. Että tämmöisiä sitten, mitä vois myös tehdä jo tosi pienen kanssa. Ja totta kai kaikki tämmöinen, mitä mullekin tulee vuorovaikutuksesta mieleen, että ihan niin kuin tämmöinen fyysinen vuorovaikuttaminen, kantaminen, sylissä pitäminen, että sehän pystyy jakamaan niin kuin kaikkien niiden aikuisten kesken, vaikka joku. Totta kai se imetys vie aikaa, mutta että, ja siinä ehkä mä vielä ajattelisin sitä, että sen niin kuin
sen ei-imettävän vanhemman niin kuin mahdollisuudet rakentaa sitä yhteyttä ja sitä suhdetta, niin voisi syntyä tosi hyvinkin sen sellaisen niin kuin fyysisen kontaktin myötä, missä se niin kuin vauvahan jollain tavalla myötäilee sen aikuisen liikettä, kun sitä niin kuin kannetaan tai pidetään jossain kantovälineessä, että sellaiset kaikki jutut, niin kuin, missä pystyy, koska toi on ihan supertärkeä, että jos siellä perheessä vaan on useampi aikuinen, niin kaikki pääsee luomaan sitä suhdetta heti. Kantaminen heti, ja niitä voi hyvin harrastaa ihan myös ilman imetystä vauvan kanssa. Mainioita vuorovaikutuksia. Kyllä. Semmoinen, just kun tästä liikkuvasta elämäntyylistäkin puhuttiin, niin joskus, ja aika monestihan perheissä on olosuhteet, että ei yksinkertaisesti pysty niin kuin kauhean pitkiä aikoja vaikka esimään vauvan kanssa ihokontaktissa siellä sohvalla syystä tai toisesta, niin just kantovälineet ihan mielettömän hyvä apu näihin hetkiin, ja tosiaan alusta alkaen niin pystyy käytännössä kuka tahansa aikuinen sitä vauvan kantamista toteuttamaan. Kyllä. No sitten melkein lähtisin niitä vinkkejä sinne varhaiseen vuorovaikutukseen täältä nostamaan esille. Täydentäkää, jos teille tulee jotain mieleen, mutta siis tuli nyt, mulle jäi jotenkin tosi vahvasti mieleen se, että mitä tuli ihan alussa silleen, että parhaiten tuetaan vauvan kehitystä ja sitä kiintymyssuhdetta elämällä ihan sitä tavallista elämää ja ottamalla sitä vauvaa, niin kuin, että ei tarvitse tehdä mitään temppuja. Ole oma itsesi ja ole läsnä. Kyllä, se on tosi hyvä. Ja sitten, mikä mulle tuli mieleen, oli se, että tämä kuulostaa helpolta, tämä ole läsnä, mutta se ei välttämättä olekaan, koska yhteiskunnan vaatimukset ei välttämättä tue sitä läsnäoloa, että sitä voisikin harjoitella jo silloin raskausaikana. Että miten mä niin kuin pystyn olemaan läsnä ja miten mä voin niitä tietoisuustaitoja harjoittaa, jota kautta päästäisiin siihen myös siihen myönteiseen suhtautumiseen itseen ja sitä kautta niin kuin vauvaan ja siitä yhä edelleen sinne vauvan ja kasvavan lapsen niin kuin itsetuntoon, koska mä nappasin sen, että mitä niin kuin myönteisemmin me sitä kohdataan ja muuta ja annetaan sitä turvaa, niin sen paremmaksi hänen itsetuntonsa voisi kehittyä. Kyllä, ja kyllähän sillä semmoisella läsnäololla ja jotenkin semmoisella sisäisellä rauhalla viestitään myös jotain semmoista vähemmän paineistavaa ilmapiiriä sitten niille lapsillekin. Ja ajattelet, että kyllähän paljon tutkimustietoa löytyy tällä hetkellä jo vaikka niin kuin raskauden aikaisen stressin vaikutuksesta sekä sitten odottajalle että lapselle. Et siinäkin mielessä hirvittävän tärkeää, että tulisi sitä semmoista rauhallisuutta ja läsnäoloa harjoitettua siellä viimeistään odotusaikana. Kyllä. Ja tähän haluaisin lisätä sellaisen tietynlaisen armollisuuden myös, että sitten varsinkin ensimmäisen vauvan kohdalla niin voi tulla sellainen olo, että no tarkoittaa tämä nyt sitä se läsnäolo, että esimerkiksi vaikka en voi vaikka vilkastakaan kännykkää koko siinä aikana, kun aamulla nostan sängystä, illalla mennään takaisin nukkumaan, tai jos vauva tulee rinnalle ja onkin vaikka 3 tuntia rinnalla, niin pitääkö minun 3 tuntia katsoa vauvaani silmiin, kun hän on tässä rinnalla, niin ei suinkaan näin, vaan esimerkiksi imetyshän alkuun saattaa viedä tuntikausia aikaa, ja iso osa siitä ajasta, kun vauva on rinnalla, niin hän myös nukkuu samalla syödessään siinä. Hän saattaa olla ihan omissa maailmoissaan silmät kiinni, ja silloin, jos vauva on vaikka 3-10 tuntiin rinnalla yhteen putkeen siinä rintaa vaihdellen, niin silloin siinä aikana voi aivan hyvin ja hyvällä omalla tunnolla laittaa telkkari Netflixin pyörimään tai selailla kännyköstä asioita, ja sitten kun huomaa, että se vauva siinä vähän virkistyy ja aukaisee silmänsä, niin siinä kohtaa on se hetki, missä jätetään se kännykkä pois, laittaa telkkarin kiinni. Ja siinä kohtaa voi katsoa vauvaa, tulee se hetki sille vuorovaikutukselle. Ja sitten kun hän taas rinnanvaihon myötä nukahtaa sinne ja jatkaa torkkumista, niin jälleen voi sitten siinä kohtaa ikään kuin rauhassa keskittyä johonkin omaan juttuun, lukea lehteä, katsoa telkkaria. Eli ei suinkaan niin, että se vauvan kanssa täytyy koko ajan olla aktiivisesti tässä hetkessä vuorovaikutuksessa, vaan silloin kun vauva on valmis siihen vuorovaikutukseen, niin silloin vastataan siihen vauvan viestiin ja pyyntöön. Juuri näin, koska onhan ne vuorovaikutushetket myös, vaikka ne on ihania, niin onhan ne myös kuormittavia, niin kuin ne on aikuiselle, niin ne on vauvallekin, että ei,
senkään takia, niin ei tarkoita sitä, että aikuisenkaan tarvii olla vuorovaikutusvalmiudessa koko ajan. Ja just tähänkin liittyen, niin yhtä lailla esimerkiksi kotitöitä niin saa tehdä, kun vauva on hereillä, ja on ihan suotavaakin tehdä, että vauva on mukana siinä seurailemassa, ja siinä samalla sitten vauvan jaksamisen mukaan voi jutustella, ja just sitä tavallista normaalia elämää, että se voi olla yksi väylä, mikä voi sitten uuvuttaakin vanhempaa, jos just tosiaan ajattelee, että mitään omaa ei saa tehdä päiväaikaan, tai että vaikka kaikki kotityöt on hoidettava vain kun vauva nukkuu, että koska silloin taas kun vauva nukkuu, niin silloin on tärkeää satsata siihen omaan palautumiseen ja tehdä itselle mieluisia ja palauttavia asioita. Toki voi ne kotityöt joskus jollekin semmoisia olla, mutta ehkä useammin ne mielletään vähän sellaiseksi, ei ehkä niin ykköspalautumispuuhaksi. Kyllä, että just niin kuin Lotta sanoi, että ne voi päinvastoin olla sitä niin kuin mahtavaa vuorovaikutusta, sitä tavallista arkea sen jo ihan pienenkin vauvan kanssa, mutta erityisesti kun se vauva alkaa kasvaa yhä isommaksi ja sitten jossain kohtaa pääsee mukaan niihin hommiin, niin siellä aluksi voi siinä esimerkiksi tiskejä laitellessa vauva on siinä lähellä joko kantovälineessä tai sitten onko hän sitterissä, onko hän lattialla siinä matolla vähän riippuu vauvan iästäkin, niin siinä voi vauvalle kertoa mitä tehdään, jutustella niistä astioista ja siinä vauva oppii maailmasta ja ne kotityöt tulee tehdyksi ja ollaan vuorovaikutuksessa, eletään sitä tavallista arkea. Se voikin olla semmoinen ehkä helppo väylä sitten opetella sitä, jos tuntuu hankalalle vaikka se vauvalle jutteluun, niin just aloittaa semmoisella ihan vaan sanallistamisella, että mitä juuri nyt tapahtuu ympärillä. Kyllä, kaikki on vauvalle uutta ja ihmeellistä ja hän oppii sitä ympäröivästä maailmastaan sen myötä, kun hän näkee ja kuulee, mitä täällä tapahtuu. No kyllä. Eli sitten vielä nostetaan viimeisimmäksi se, että hyvin voiva vanhempi on hyvä vanhempi. Että vanhemman on tärkeää myös pitää huolta siitä. Pitää huolta, että vauvan viesteihin vastataan tai tarpeisiin vastataan mahdollisimman viiveettä, mutta myös pitää huolta niistä omista tarpeista ja omasta hyvinvoinnistaan, että ei ole tarkoitus 24/7 tuijottaa vauvaa ja varmistaa vuorovaikutusta, vaan olla läsnä oikeina hetkinä. Mutta näillä sanoilla tänne tuli ihan älyttömän paljon niin kuin uutta. Mulla on semmoinen olo, että mulla tuli paljon uutta. Että en ole ehkä kuullutkaan noin paljon tai en ainakaan muista ja olen siis tosi kiitollinen, että tulitte tänne juttelemaan ja uskon, että meidän vieraat ovat myös, kuuntelijat ovat myös kiitollisia, vieraatkin ovat kiitollisia, kun pääsin. Mutta kuuntelijat myös. Sellainen tuli tähän vielä loppuun mieleen, että onko Lotta sulla niin kuin, onko yhdistyksellä ja sulla jotain semmoista niin kuin diiliä olemassa vai onko tulossa jotain diiliä joihinkin palveluihin? Sitä saisi mainostaa, jos haluaisi. No kyllä, kyllä on alekoodia olemassa yhdistyksen jäsenille. Kannattaa katsoa jäsenposti, joka on tullut alkuvuodesta ja toki uusille jäsenille sitten jäsenmaksun jälkeen ilmestyy. Eli jos et ole vielä jäsen, niin nyt hopi liittymään, niin saadaan sitten babybalanssia ja mitä kaikkea se olikaan, vuorovaikutuskeskeistä uniohjausta, mitkä jäi mulle mieleen, niin pääsette niihin kiinni sitten myöskin. Seuratkaa Lempeän kasvatuksen viikkoa, seuratkaa yhdistyksen verkkosivuja. Siellä on kaikkea mahtavaa, ihanaa tällä viikolla tulossa. Ja kiitos vielä tuhannesti Tuuli, Annika ja Lotta. Kiitos paljon. Oli kiva olla mukana. Tästä aiheesta olisi riittänyt vielä pitkästi juttua eteenpäin. Selvästi. Kiitos ja hei. Kiitos, Anne.